kunnes me saadaan etuvaloa. No nyt tuli, yeah. Ylävalo. Näkö jo vähän tätä kasvoa, tein meitä pyörätä poskemua tuo. Arvasitte oikein, tunnistitte äänestä. Se on myös tilastollisesti todennäköistä. Roope Sauninen, mä oon tässä! Onnellinen, et tänään on lauantai. Ei enää perjantai. Ei vielä sunnuntai. Putos on täällä, sinistä päällä. Tänään on lauantai. Jotain uutta, jotain vanhaa. Sinistä ja lainattua, ala valmistautua. Äänet auki maan. Show must go on. Se on siinä. Arvoisat katsojat, halusitte tai ette. Jälleen täältä tullaan nopeammin kuin arvasitte. Valmista on. Sirkus pystyy! Sillä tänään on. Mikä? Ihan se lauanta. Okei, mut hei, ei mitään hätää, nää tietää myös muita viikonpäiviä, let's go! Kuto on sun paras?